No me otetaan kansainvälinen osaaja huomioon sillä tavalla, että me pyritään panostamaan perehdyttämiseen mahdollisuuksien mukaan jopa vähän tavanomaista enemmän. Kansainvälinen osaaja otetaan meillä huomioon myös niin, että pyritään siihen, että se toimintaympäristö, työympäristö on vastaanottavainen ja avoin myös erilaisille kysymyksille, joita sillä osaajalla saattaa olla. Ja sitten me huomioidaan kansainvälinen osaaja sillä tavalla, että pyritään ymmärtämään, että kielitaito tai kielitaidon puolesta osaajan ei tarvitse olla valmis siinä vaiheessa, kun hän astuu työelämään, niin kuin meidän kouluihin esimerkiksi. Vaan se kielitaito on prosessi, joka kehittyy siinä sitten ajan kanssa. Eli kunhan kansainvälisellä osaajalla on semmoinen toimiva työskentelyssä vaadittava kielitaito, niin sen jälkeen mä ajattelen, että me pystytään kouluissa, opetuspalveluissa ajattelemaan, että se kieli on prosessi, kielitaidon kehittyminen on prosessi ja se kehittyy siinä työnteon lomassakin eteenpäin. Mun vinkit kansainvälisen osaajan huomioimiseksi on hyvä perehdytys, avoin toimintakulttuuri siinä työyhteisössä ja ymmärrys siitä, että kielitaito on prosessi, joka kehittyy sit myös ja ehkä erityisesti työelämässä.